Tervehdys tällä kertaa täältä vähän kauempaa, eli Lapin ruskan keskeltä. Nyt on tarkoitus viettää seuraavat vajaa 6 päivää ja 5 yötä täällä UKK:n kansallispuistossa. Nautiskellen ja fiilistellen tätä todella upeata Lapin ruskamaisemaa. Luonto järkkäski tähän tulopäivälle oikein tämmöisen ilotulituksen. Sininen taivas ja aurinko paistaa ja nämä ruskan upeat värit hohtaa täällä maisemassa todella hienosti. Tämä on kyllä henkeä salpaava kokemus näin startiksi heti. Huomiseksi onkin toki luvassa sitten ilmeisesti pelkkää sadetta, mutta murehditaan siitä sitten huomenna ja nautitaan tänään nyt tästä. Starttasin puolen päivän maissa tuolta Kiilopään tunturikeskukselta ja suuntana on toi Rautulammen upouus autio- ja varaustupa. Ohitin äsken tuossa tuon Niilanpään päivätuvan ja nyt suunnilleen on puolimatkan Grovissa pitämässä pientä taukoa, mutta siellä Rautulammella olisi sitten tarkoitus ensimmäinen yö viettää. Mutta ei mitään pitemmittä puheitta, niin tervetuloa vaan mukaan nauttimaan Lapin ruskasta. Vaikka tuolla Kiilopäällä oli porukkaa tosi ankarasti ja parkkipaikat ja tienvarretkin ihan täynnä, niin ei täällä mitenkään jonossa joudu kävelemään edes näillä aika lähireiteillä. Että tää Rautulammen lenkkihän on semmonen yksi aika yleinen päiväretki ilmeisesti, että täälläkään ei silti, vaikka on pitkät näkymät, niin muutama ihminen näkyy siellä täällä, mutta ei todellakaan mitään ruuhkaa, että kyllä tänne luontoon ihmistä mahtuu. Siellä on Rautulampi ja Rautulammen uusi tupa. Huomenta vaan uuteen aamuun. Rautulammen mähkäuus autiotupa on nyt sitten korkattu ja oikein toimivalta se vaikuttikin. Todella tietysti siistiä ja puhdasta kaikki vielä ainakin toistaiseksi ja toimiva valoisa avaratupa kerta kaikkiaan, erillinen kuivatushuone, niin homma toimii. Arkkitehtuuri on tosiaan omanlaistansa, mutta ei mulla mitään sitä vastaa, että vähän kokeillaan. Meitä oli siellä 7 hengen sekalainen seurakunta yötä ja osa lähti tuossa jo ennen mua liikkeelle. Sateen alta yrittävät ehtiä Kiilopäälle. Nyt on ihan mukava, kun ainakaan toistaiseksi vielä ei sada, niin jos tässä ainakin osan päivää vaikka pääsis menemään ilman sadetta.
Tänään siis on tarkoitus seurailla Rautuojaa tuonne Lankojärven suuntaan ja katsotaan vähän mikä on fiilis ja sää siinä vaiheessa, että yritänkö jäädä niille main yöksi vai jatkanko vielä sitten matkaa eteenpäin. Mutta tästä tää maanantaipäivä alkaa. Oikein mukavan näköistä täällä on nytkin, vaikka ei tietysti yhtä hohtavaa kuin eilen auringonpaisteessa. Ei muuta kuin askelta toisen eteen. Joo, sen 20 minuuttia lähöstä se kesti ja sitten se rupesi satamaan. Onneksi tämä nyt vielä on tämmöistä aika pientä sadetta, ettei tämä nyt vielä aiheuta mitään isompia ongelmia, mutta ennusteen mukaan se pitäisi tästä kiihtyä. Katsotaan, millaiseksi tämä päivä vielä tästä muodostuu. Niin kuin tuolla tuvalla yksi kaveri hyvin sanoi, että pitäähän sitä alkuun pieni motivaatiosade saada, niin ehkä otetaan tämä nyt sitten sellaisena. Tämmöiset puro- ja jokivarret on kyllä todella mukavan näköisiä. Jopa näin sadepäivänäkin. Siellä se Lankojärven tupa lähestyykin jo. On kyllä kieltämättä ihan mukava istua täällä kuivassa tuvan lämmössä ja katsella ikkunasta tätä sadetta. Kyllä mä luulen, että mä jään tähän Lankojärvelle nyt tätä sadepäivää viettämään ja ensi yöksi myöskin, jospa huominen toisi vähän poutasemman päivän mukanansa. Huomenta ja hyvää tiistai-aamua. Eilinen päivä tuli pidettyä sadetta siinä Lankojärven tuvassa. Siinä olikin aika tiivis tunnelma, porukoita tuli sekä sinne tupaan että varaustupaan ja sitten vielä aika iso joukkio telttailemaan siihen ympäristöön. Siellä oli vaatetta jos jonkunlaista kuivamassa, mutta kyllä sinne mahduttiin, kun sopu sijaa antoi ja ihan hyvin siellä pystyi nukkumaan. Oli se iltapäivä kyllä aika pitkä, täytyy sanoa, kun siitä vähän jälkeen puolelta päivin jo siihen asetuin ja vähän semmoista mökkihöperyyden tunnetta rupesi tuntumaan, mutta ei siinä mitään, nyt ainakin pitkä yöuni takana. Menin jo 8 jälkeen nukkumaan ja 6:30 ylös. Tämmönen tihkusateinen päivä näyttää olevan, kellähän ei ollut päivitystä sääennusteeseen, eli ei ole nyt mitään tietoa mihin suuntaan tämä tästä lähtee, mutta laitoin nyt tämän viitan päälle, mitä eilen en viittinyt laittaa, ja sitten oli jo sen verran märkä, etten enää siinä vaiheessa nähnyt sitä järkeväksi, niin jospa toi viittakin vaikka vähän torjuisi sadetta osaltaan. Mutta katsotaan mitä tiistai tuo tullessaan.
Tätä Suomunvartta seurailen tässä nyt alkumatka ainakin mennään. On nämä jokimaisemat kyllä vaan todella hienoja. Nyt on niin hieno maisema, että tässä on pakko pitää tauko kyllä. Suomu jäi nyt taakse ja alkoi tämmönen pieni nousu tänne kohti Taimenlampea. Hienoja oli kyllä tosiaan nuo jokivarren maisemat, että onneksi tämä kelikin nyt muuttui paljon paremmaksi kuin eilen, vaikka se aina välillä sadekuuron tästä tänäänkin on heittänyt, mutta sen verran pieniä, että ne on sitten kuivanut päälle. Siellä on Taimenlampi. Ihan niin kuin kuittaillakseen, niin sade oikein koveni ja yltyi tuossa, kun tulin tuohon rantaan. Täytyy tulla isomman männyn juureen vähän pitämään sadetta ennen kuin tästä rupeisi katsomaan jotain pientä murua rinnan alle. Tänään onkin ollut sitten tämmönen hyvin rennon erämainen päivä. Mä lähdin sieltä Lankojärveltä, niin yksi mies käveli vastaan ja sitten hetken päästä niin 8 hengen porukka, mutta ketään muuta en ole koko päivänä nähnyt. Suurin osa päivää ihan niin kuin olisi, ja tietysti osittain onkin erämaassa, että vaikka täällä UKK:ssa paljon väkeä on, niin vähänkään tänne keskemmälle kun tulee, niin saa kyllä olla todella rauhassa ja hiljaisuudessa. Ja onneksi toi sääkin nyt oli tänään sit loppujen lopuksi paljon parempi kuin eilen, niin oli oikeastaan ihan mukava käpötellä. Mutta nyt pikkuhiljaa tästä yöpuulle ja huomenna sitten uudet kujeet. Hyvää huomenta vaan. Yö meni oikein mukavasti tuossa louteen alla köllötellessä. Pari pientä sadekuuroa oli, tai parin semmoisen mä ainakin havahduin, mutta kovin paljon se ei satanut. Ja nyt tässä aamulla, kun on kokkaillut puuroa ja keittänyt tätä kahvia, niin on ollut koko ajan ihan pouta. Jopa auringon nousun aikaan tuolta idän suunnalta niin hetken hiukan punersi tuolta puiden takaa. Ja toi Tammenlampi tuossa niin oli ihan peilityyni. Tai on se nyt aika tyyni kyllä käytännössä edelleenkin. Et todella sinänsä ihan hieno, mukava aamu, eikä ole tuulta niin kuin täällä mistään suunnasta nyt suuremmin. Että toi lampikin on oikeastaan kauttaaltaan nyt yhtä tyyni.
Täytyy vähän katsoa lankopäälle kapua, mistä nuo pilvet näyttää aika matalalla roikkuvan, et ei sinne välttämättä ole hirveästi järkeä mennä, jos se on pilvessä eikä sieltä mitään mihinkään näe, mutta lähden nyt pikkuhiljaa sinne suuntaan joka tapauksessa kiipeämään ja katson sitten kuinka ylös asti menen. Mutta kahvi vielä koneeseen ja leiri kasaa ja sitten taas kohti uutta päivää. Noustu on nyt semmoinen aika tasan 100 metriä tuolta Tammenlammelta. Jäljellä on vielä melkein 200, jos sinne ihan lankopään huipulle tulee mentyä. Ja kyllä tämä nyt ainakin näyttää siltä, että kyllä mä varmaan sitä kautta kurvaan, jos ei sää tästä huonone. Puhelinkin sai tuossa verkkoyhteyden ja sääennustekin suostui päivittymään, eli tälle päivälle on vielä kyllä heikkoa sadetta tuonne iltaan asti luvassa. Ja niin se nyt näyttääkin, että se taas alkoi tiputtelemaan. Mutta hyvä, että sai sen louteen suhteellisen kuivana kasaan ja aamutoimet muutenkin ilman sadetta tehtyä, niin kyllä tämä tässä taas menee. Ei muuta kuin eteenpäin hissukseen näitä käyriä 15 seuraille. No nyt mä pääsin tänne vähän harvemman ja matalamman tunturikoivikon korkeudelle 400 metriin. Täällä on aika paljon helpompaa kulku kuin tuolla korkeammassa risukossa. Tulee pikkasen räntää tässä veden seassa. Mutta on täällä kyllä komea tää maaruska. Punaiset riekonmarjat ja oranssit vaivaiskoivut, keltaiset tunturikoivut. On kyllä hieno. Siellä se nyt on edessä. Ihan se lankopään huippu. Näyttäisi toi pilven alareuna roikkuva varmaan aika tarkkaan 500 metrissä. Että katsotaan näkeekö sieltä mitään, mutta ei tästä enää ole kuin pari 30 metriä nousua. Hauskoja pieniä lampareita täällä. Siinä se on huipun kivikasa. 520 jotain metriä. Kyllä tuolta ehkä paremmat näköalat oli tuolta hiukan alempaa tällä säällä, mutta ei tää nyt täysin pilvessä ole, noita kaukaisempiakin tunturia vaarallakin ja tuolta hiukan erottaa.
aika selvärajaisesti siirrytään pikkuhiljaa havumetsän alueelle ja korkeudelle. Tuolla pohjalla pitäisi olla, tai onkin semmonen pieni lampi. Niin katsotaan, jos siinä olisi tukikohdan paikka. Siitä pieneltä nimettömältä Tunturilammelta niin mä laskettelin vielä vähän matkaa eteenpäin tähän Kuivalammelle. Tää on tosiaan aika matala. Siinä mielessä ehkä tavallaan nimensä veronen, mutta tuosta laskuojasta saa ihan hyvin juomavettä kyllä. Eli tähän olisi tarkoitus pistää sitten leiri ensi yöksi. Huomenta torstai-aamuun vaan. Takana on kylmä yö. Lämpötila laski pikku pakkaselle ja sen takia niin unetkin jäi vähän niin kuin katkonaisiksi. Oli vähän liian kevyesti varustautunut. Laitoin sitten lisää vaatetta siinä yöllä, niin sen jälkeen tarkeni paremmin. Heräsin vähän ennen puolta yötä ensimmäisen kerran ja katoin ulos louteesta, niin ihan kirkas tähtitaivas loisti sieltä puitten välistä. Hetken siinä jo mietin, että pitäisikö nousta ottamaan kuvia tähtitaivaasta Metsälammen yllä, mutta en ollut oikein henkisesti enkä fyysisesti siihen varautunut, niin käänsin sitten vaan kylkeä. Sitten myöhemmin yöllä olikin taivas kyllä mennyt jo pilveen. Eilinen oli vaihteleva mielenkiintoinen päivä. Enimmäkseen sadesäässä. Yhtään ihmistä en nähnyt taikka kuullut koko päivän aikana, että ihan yksin vaeltelin koko ajan. Mutta sen sijaan ihan mukavasti kyllä noita eläimiä, erityisesti lintuja pääsi näkemään, että ensin siellä lankopäälle noustessani tunturikoivikossa pari riekkoa paineli valkoiset villasukat vilkkuen siellä koivujen seassa. Niistä ei kyllä saanut kuin yhden heittolaukauksen, mistä nyt ei kummoisesti mitään erota. Urpiaisparvia siellä pyöri myöskin napsimassa tunturikoivikosta jotakin syötävää itselleen. Ja sen lisäksi siellä ihan lankopään huipun paljakalla niin oli semmoinen 6 riekon, ei riekon kun 6 kiirunan parvi. Kiirunaa en ole ennen nähnytkään, niin niistä nyt sain jonkunnäköistä kuvan yritelmää, vaikka silloinkin kamera oli tietysti suojapussissa ja tuo laajakulma-objektiivi, niin ei nyt mitään lähikuvia päässyt ottamaan. Sieltä kun tulin siltä pieneltä nimettömältä Tunturilammelta sitten tänne Kuivalammen suuntaan, niin
Huomasin yhtäkkiä, että valkoinen poro teutaroi siellä pusikossa. Mä ensin katsoin, että se vaan siellä syö, mutta sitten mä huomasin, että se itse asiassa vääntääkin sarvilla ihan kunnolla toisen hirvaan kanssa. Ja kun vähäksi aikaa siihen pysähtyi, niin olihan siinä sitten semmoinen 500 poroa siinä paikalla. Tuskin olisin niitä huomannut ilman sitä valkkoa. Se oli ihan hienon näköinen kyllä siellä ruskamaisemassa. Ihan hyvä, että pääsi porojakin näkemään, kun Lapissa kerran ollaan. Leiri on nyt kasassa ja suuntana olisi tänään sitten toi Taajoslaavu Luulammen suunta. Vähän katsotaan, että miten jalka nousee, että mihin asti mä tänään sitten mahdan mennä. Toi yskä pikkasen meinaa vihotella, että se vähän on ikävä jonkunnäköistä flunssan jälkitautia, mutta kyllä sen kanssa nyt toimeen on vielä tullut. Ei muuta kuin rinkkaa selkää ja taipaleelle. Aika pian sen Kuivalammen jälkeen niin siirryttiin sieltä syrjävyöhykkeeltä takaisin tänne luontomatkailu- ja virkistysvyöhykkeelle. Ja täällä on sitten vähän tiukemmat säännöt ton majoittumisen ja tulenteonkin osalta kuin tuolla erämaisemmassa osassa kansallispuistoa. Tämä puro laskee Kaivoslammesta. Tässä näyttää olevankin tämmöinen melkein niin kuin kivikkosilta, josta pääsee helposti kuiviin jaloin. Tai kuiviin jaloin nyt on aika suhteellista. Nämä kengät on kyllä ton 3 märän päivän jälkeen niin märät, että ei paljon väliä, vaikka tuosta kahlaisi suoraan suorintatietä yli. Nyt on kyllä maasto harvinaisen helppokuokusta. Sen kun painelee menemään vielä lievää laskua, niin kyllä kelpaa. Siellä virtaakin jo Kulasjoki. Sitä mä lähden nyt sitten seuraamaan ylävirtaa tästä ainakin jonkun matkaa. Ei ole totta. 5 minuuttia siitä kun mä käärin ton rinkan sadesuojan, niin alkaa tiputella vettä. Aletaan tulla Luulammelle. Taustalla näkyy noi Luulammen maisemat. Päätin jatkaakin siitä vielä
kiilo päälle, koska tässä hommassa käy nyt näin. Ja näin on mies hotellihuoneessa kiilo päällä. Kuka tässä oikein näin kävi? No siellä Luulammilla niin nostin siitä kahvilasta ison kahvin ja kinkkujuustoreissarin ja pidin siinä keskenäni pienen strategiapalaverin. Nimittäin siihen olisi oikeastaan ollut viimeinen paikka jäädä sitten yöksi, jos olisi vielä tuolla maastossa meinannut yöpyä. Mutta se on kuitenkin jo varsin lähellä, siitä on vain 4 kilometriä tähän kiilopäälle ja sitten mulla virisi semmoinen ajatus, että entäpä jos tulisikin tänne yöksi, että löytyisikö täältä majoitusta. Ja soitin siitä sitten heti, kun sain yhteyden verkkoon, niin tänne ja yksi huone oli vielä hotellissa jäljellä ja löin sen sitten kiinni. Nimittäin rupesi tuntumaan, että tämä yskä ja köhä vähän häiritsee ja kunto ei ole ehkä ihan niin kuin ykkösluokkaa, niin voi olla ihan viisasta siinäkin mielessä tulla kuiviin ja lämpimiin sisätiloihin, varsinkin kun se oli noin lähellä. Tämän reissun osalta on kyllä todella vaikea tehdä mitään koostetta. Tosi hieno keikka tämä on vaihtelevista säistä huolimatta ollut. Kyllä tämä Lapin luonto on ihan mahtavaa ja ruskan värit on ollut todella hienoja nähtäviä. Ei tästä oikein mitään kohokohtia osaa erikseen nostaa, mutta ehkä toi video puhukoon puolesta ja jokainen valitsee sieltä sitten omasta mielestään ne parhaat palat. Reissu on siis nyt vaelluksen osalta heitetty. Toki mulla on vielä huominen aamupäivä jäljellä ja tarkoitus on ottaa siitä kyllä kaikki irti kevyellä juomapullo, myslipatukka ja kamerat varustuksella tässä lähistöllä kierrellen. Eli tuo 25 kilon rinkka saa kyllä nyt jäädä sitten pois siltä reissulta. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta ja viihdyit mukana täällä Lapin upeassa luonnossa. Ja nähdään taas seuraavien vähän kotosempien luontohetkien parissa. Meikäläinen lähtee tästä nyt pikkuhiljaa saunaan. Tekee varmasti todella hyvää ja sen jälkeen syömään. Joten ei muuta kuin ensi kertaa ja morjens.